DVC on jännittävä uusi hanke, jota Euroopan komissio yhteisrahoittaa Erasmus Plus-ohjelmasta. CFP Sanardellin johtavat 6 kumppania pyrkivät uudella tavalla kehittämään wellness-kurssien opetusta ammatillisen koulutuksen opiskelijoille. Yhtenä tavoitteena DVC-tiimi suunnittelee pedagogisia malleja sekä oppaan innovatiivista ammatillista koulutusta varten, muun muassa etä-, yhdistelmä- ja lähiopetusmahdollisuudet ammatillisen peruskoulutuksen wellness- ja kauneudenhoitoalan kursseille. Toisena tavoitteena on luoda interaktiivisen oppimisen digitaalinen e-kirja, jossa on toteutettu erilaisia pedagogisia menetelmiä verkkoympäristöön. Näin ammatillisen koulutuksen opettajat ja opiskelijat voivat maksimoida opetuksesta ja oppimisesta saadun hyödyn. Digitaalinen työkirja sisältää 4 moduulia. Yksi niistä on manikyyri, toinen modyyli on pedikyyri, 3. moduuli on karvan poisto eli epilaatio, 4. moduuli on kasvohoito. Kaikkiin näihin 4 moduuliin sisältyy fysiologian ja anatomian sekä kosmetiikan kemian osioita. Kaikki resurssit ja materiaalit ovat digitaalisessa muodossa, avoimen lähdekoodin mukaisia ja saatavilla 6 eri kielellä. Kaikki materiaalit ja tuotokset löytyvät Epale-verkkoalustalta, DVC:n Facebook- ja LinkedIn-sivuilta, DVC:n YouTube-kanavilta ja tietenkin DVC:n verkkosivuilta. DVC:n hankkeen vaikutukset kohdistuvat monella tasolla hyvinvointi- ja kauneusalan ammatillisen koulutuksen opettajiin, jotka toimivat sekä oppimisessa tukea tarvitsevien opiskelijoiden ja 15–17-vuotiaiden ammatillisen koulutuksen oppimisryhmien parissa. Lisätään tietoisuutta uusien pedagogisten lähestymistapojen soveltamisessa ammatillisen koulutuksen tukijärjestelmissä. Näin ammatillisen koulutuksen opettajat johtavat innovatiivisempaan ja tarkoituksenmukaisimpiin erilaisten resurssien ja tapojen luomiseen ja käyttöön. Lisääntynyt tietämys Erasmus Plus-ohjelmasta ja rahoitusmahdollisuuksista johtaa digitaalisten välineiden käytön lisäämiseen luokkahuoneessa. Innovatiiviset materiaalit ja käytännön mallit johtavat siihen, että useammat ammatilliset koulutuskeskukset tarjoavat wellness- ja kauneuskursseja ja voivat näin ollen käyttää mielenkiintoisia välineitä ammatillisessa oppilaitoksessa opiskeleville. Lisätään näin ollen tietoisuutta eri puolilta Eurooppaa peräisin olevista parhaista käytännöistä, jotta voidaan vahvistaa yhteistyötä kunkin kumppanin vakiintuneen verkoston kanssa. DVC:n hankkeen päätavoitteena on edistää merkittävästi tätä prosessia.